V8 tulille, lyödäänkö? Hei, lähetä viivolle! Nyt viivoin saman tien! 2 litraa OHC, turpo 3 kautta 4 puhaltimella Seera jättää sen. Sitten kun Vakio Kossulla, kato kun ruuvataan sitä vähän, niin se lähtee näin. Ei nyt rupea höpööntymään, lähetä! Ja jää. Valitettavasti me ollaan jo eellä. Lyödäänkö V8 tulille? 6,4 sekuntia, Vakio Kossu 204 heppaa, 16 venttillinen turbo Intel 6. Aivan vakio. Mikä on mennyt? 4 litrainen V8. Paljonko siitä lähtee? Joku 300 heppanen, joku semmonen kevyt vuoro. 2 litraa turbo, 16 venttillinen Intel 6. Nyt tekee vaan kättä. 6,4. Ja kyllä se on aika kova vakiopemari, että se vetää ei. Rupea höpööntymään, lähetä! Ja jää. Valitettavasti me ollaan jo eellä. Vakio Femmo 3,6 litrasella vetää 6,2 sekuntia. Rupea höpööntymään, lähetä! Ja jää. Valitettavasti me ollaan jo eellä. Ja jää. 6,2. Monenko litran kone on? 3,6. 3,6. Vappaari. Vapaari. 2 litran 16 venttillinen turbo. Sit kun vielä siihen Eikä oo yhtään ruuhkaa. hyrskytin vetään kylkeen, niin Ohikaan ite tulla sen kuuluu vasta hyrsky. Lyökö V8 tulille, lyödäänkö? Hei, lähetä viivolle! Nyt viivoin saman tien! 2 litraa OHC, turpo 3 kautta 4 puhaltimella Seera jättää sen. Sitten kun Vakio Kossulla, kato kun ruuvataan sitä vähän, niin se lähtee näin. Ei nyt rupea höpööntymään, lähetä! Ja jää. Valitettavasti me ollaan jo eellä. Lyökö V8 tulille? 6,4 sekuntia, Vakio Kossu 204 heppaa, 16 venttillinen turbo Intel 6. Aivan vakio. Mikä on mennyt? 4 litrainen V8. Paljonko siitä lähtee? Joku 300 heppanen, joku semmonen kevyt vuoro. 2 litraa turbo, 16 venttillinen Intel 6. Nyt tekee vaan kättä.